Jumalan armoa ja rauhaa. Me jatkamme tänä iltana psalmista 16. Herramme ja meidän rukouksemme. Psalmia 16. Kristityt ovat alun alkaen pitäneet ylösnousemus psalmina. Tämä johtunee siitä, että Pietari tai saarnassa pitää psalmin 16, jakeita 8-11 profeetallisina ja toteutuneena Jeesuksessa ja hänen ylösnousemuksessaan. Pietari saarnaa Tuota helluntaisaarnaksi saarnaksi sanottua tuhat vuotta sen jälkeen, kun tämä Daavidin runo on saatu. Apostolien tekojen toisen luvun mukaan Pietari saarnaa pyhän hengen voitelussa spontaanisti, ilmeisesti ilman muistiinpanoja hämmästyttävää, kuinka tarkasti Pietari nähtävästi ulkomuistista lainaa tämän psalmin 16 jakeita. Hän osasi virsi ja rukouskirjansa. Lainauksen jälkeen Pietari todistaa, ettei psalmin 16 hurskas voi tarkoittaa Daavidia, koska Daavid kuoli noin vuonna 972 ennen Kristusta, ja hänen hautansa Jerusalemissa on yksi juutalaisuuden pyhistä paikoista yhä. Ehkä on paikallaan, että luen tuosta, Pietarin hellon saarnasta jotakin, koska siinä paljon lainataan ja viitataan tähän psalmiin 16. Jakeita hellon saarnasta apostolien teoista tekojen luvusta kaksi. Tässä Pietari on puhunut Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja sitten jatkaa. Daavid sanoo hänestä. Minä näen alati edessäni Herran. Hän pysyy oikealla puolellani, etten horjahtaisi. Siksi minun sydämeni iloitsee ja kieleni riemuitsee. Vieläpä ruumiini on lepäävä toivossa sillä sinä et hylkää sieluani tuonelaan, etkä salli pyhän palvelijasi ruumiin maatua. Sinä osoitat minulle elämän tien, minä saan nähdä sinun kasvosi, sinä täytät minut ilolla. Veljeni, kanta isästämme Daavidista voi varmasti sanoa, että hän kuoli ja hänet haudattiin. Onhan hänen hautansa tänäkin päivänä meidän nähtävissämme. Mutta David oli profeetta, ja Jumala oli valalla vannoen luvannut asettaa Daavidin valtaistuimelle hänen oman jälkeläisensä. Daavid tiesi tämän ja näki ennalta Kristuksen ylösnousemuksen. Sitähän hän tarkoitti sanoessaan ettei Herra hylkää häntä tuonelaan, eikä hänen ruumiinsa maadu. Pietari päättää tuon tai saarnansa viittaamalla kuningas psalmin 110 ensimmäiseen jakeeseen. Jae on Uudessa Testamentissa eniten yli 20 kertaa lainattu Vanhan Testamentin jae. Se toteutui puolestaan Jeesukseen taivaaseen korottamisessa helatorstaina 40 päivää pääsiäisen jälkeen. No Pietarin helluntai saarnalla ja tekstillä salmista 16, oli järisyttävä vaikutus. Yli kolme tuhatta kääntyi kristityksi. Johanneksen evankeliumin 17. luku sisältää Jeesuksen ylimmäispapillisen rukouksen, jossa hän rukoilee kaikkien omiensa puolesta kautta aikain, siis myös sinun ja minun. Salmi 16 on Jeesuksen ylimmäispapillinen rukous vanhassa testamentissa, jonka sanat pidä minusta huoli, Salmissa 16 ensimmäisessä jakeessa, vanha käännös varjele minua Jumala tarkoittavat sekä Jeesusta että Jeesuksen salatu ruumiin seurakunnan kaikkia jäseniä kaikkia Jeesuksessa olevia Jeesus tarvitsi ja rukoili Jumalan apua Tämän Psalmin 16 ensimmäisen jakeen heprean kieli käyttää jumalasta sanaa el. Sillä sanalla Jeesus kutsui isäänsä suuren kärsimyksen hetkenä. Eli eli. laama sapaktaani. Autua se, joka voi sanoa jumalalle, niin kuin psalmin ensimmäinen 16 ensimmäinen jae sanoo sinuun minä turvaan. Kuka tai missä sinun turvasi on? Minä sanon Herralle, sinä olet minun valtiaani. Jae kaksi. Tämä on tunnustus, joka vastaa ensimmäiseen käskyyn. Jokaisella on joku Herra, eikä ihminen voi palvella kahta Herraa. Hän, joka vastaa näin, sinä olet minun valtiaani, vanha käännös, sinä olet minun Herrani. Tunnustaa Jumalalle, tunnustaa saman varmaan sekä sanoillaan että elämällään myös ihmisille. Jumala ei tarvinnut Jeesuksen kuuliaisuutta ja kuolemaa, eikä tarvitse meidänkään tunnustustamme, sillä täydellisessä Jumalassa ei ole puutetta eikä tarvitsevaisuutta. Mutta me tarvitsemme Jeesuksen kuuliaisuuden, kuoleman ja tarvitsemme tunnustuksemme. Jumala on hyvä. Jumala on ja hän on hyvä. Tästä riippuu lopulta kaikki. Jae kaksi päättyy sanoihin sinulta saan kaiken hyvän. Jos häntä ei ole ja jos hän ei ole hyvä, jää vain mielettömyys ja tarkoituksettomuus. Siitä meillä psalmin 14 yhteydessä oli puhetta. Pidä tästä aina kiinni, vaikka mikä tulisi. Jumala on ja hän on hyvä. Pyhille, jotka maan päällä ovat, hän osoittaa ihmeellistä rakkauttaan, jatkaa jae kolme. Taivaan pyhien keskellä on Jumala, kaiken rakkauden, kauneuden, hyvyyden ja ilon loputon lähde. Mutta täällä maan päälläkin elävät pyhät, he jotka ovat Kristuksessa, ja heillekin Jumala osoittaa ihmeellistä rakkautta. Ja voimmeko sanoa, Eniten juuri silloin, kun he ansaitsevat sitä vähiten. Salmeissa on joitakin tällaisia, jossa on etuliite ihmeellinen. Tässä on ihmeellinen rakkaus. Vähän myöhemmin salmeissa ja sellainen meillä oli esillä eilisiltana tuolla kankaanpään Niinisalossa. Siellä on ihmeellinen armo. Ihmeellinen rakkaus. Ihmeellinen armo. Juuri kun on puhuttu tästä ihmeellisestä rakkaudesta jota Jumala pyhilleen eli uskovilleen osoittaa. Tuntuu tosi vahvalta se ankaruus, jota osoitetaan epäuskoisia eli vieraita Jumalia seuraavia kohtaan, jakeessa neljä. Mutta tuska ja vaiva tulee niiden osaksi, jotka seuraavat vieraita Jumalia. suoranainen Jumalan pyhä viha jumalattomia kohtaan tuntuu meistä puolinaisista ihmisistä loukkaavalta monissa psalmeissa hurskas tuntuu liittyvän tähän Jumalan vihaan ja suorastaan rukoileva rangaistusta jumalattomille se tuntuu meistä Kummalliselta. Hyvä ja luotujaan rakastava Jumala ei voi hyväksyä mitään luotujaan rikkovaa pahaa. Emme saa nyt sekoittaa tähän Jumalan pyhään vihaan omaa mielen tulistumistamme ja omaa vihastumistamme se ei ole pyhää. Leutoa on myös meidän puolinaisten kompromissin tekijöiden rakkaus ja into hyvään. Ja mietoa on meidän torjuntamme ja vihamme pahaa kohtaan. Toisin on rakkauden Jumalan Yhä viha. Hitaita ovat uskovaisetkin Herransa perään. Kun taas syntiset suorastaan kiirehtivät vieraiden jumalien perään. Raamattu sanookin vahvasti, älkää ryhtykö epäuskoisten aisapariksi voisimme sanoa, silloin teitä vierään ja viedään lujaa. Jees Jeesus ja hänen seuraajansa ihastelevat Jumalalta saamaansa perinteosaa jakeessa viisi. Herra, sinä olet minun perinteosani, sinulta saan ruokani ja juomani, sinun kädessäsi on minun arpani. Jumalalta siis saan, sinulta saan, loputtomasti saan, aina vain saan ottaa vastaan. Mitä minulla olisi antaa Jumalalle sellaista, mitä en olisi ensin saanut häneltä? Jo täällä saan ruokani ja juomani, Salmi sanoo, eli täyden ylöspidon ja perintönä ikuisen elämä. Ikuinen elämä on meillä jo lupauksen optiona, ja kerran se lasketaan käteen. Vaeltakaat liki Jeesusta. Nämä sanat on kaiverret. Matti Pukanhaavan muistokiveen tuolla kankaampään kirkkomaalla, vaeltakaat liki Jeesusta. Saada aina elää lähellä Kristusta, oli pukanhaavan kehotussana kanssa vaeltajille ja on ollut kristittyjen tavallisimpia rukouksia. Ja vaikka emme pysyisikään aina lähellä Herraa, niin kuin jakeessa kahdeksan on, minä pysyn aina lähellä Herraa. Se sana on meidän Herrastamme Kristuksesta, mutta meistä ehkä ei näin voi aina sanoa. Hän on kuitenkin oikealla puolellani. Hän on lähellä minua eikä ole ihmeellistä. Minun sydämeni iloitsee, mieleni riemuitsee, minun ruumiini ei pelkoa tunne. Ja yhdeksän. Vanha käännös sanoi minun ruumiini asuu turvassa. Jeesus on kuoleman voittaja ja kuoleman valta on murret. Näinhän apostoli Pietari helluntai saarnassaan jo luki jaetta kymmenen. Sinä et hylkää minun sieluani tuonelaan, et anna palvelijasi joutua kuoleman valtaa. Kuoleman valta on käännettävissä myös sanalla tuhoutuminen, et anna minun tuhoutua. Sana viittaa sekä inhimilliseen kärsimykseen, jonka Jeesus koki ristillä, että ruumiin tuhoutumiseen, maatumiseen. Sitä ei Herramme kokenut. Salmi on ollut kristityille tärkeä todistus Jeesuksen ruumiillisesta kuolemasta ja ruumiillisesta ylösnousemuksesta. Mitä me tekisimmekään sellaisella ylösnousemuksella, joka tarkoittaisi vain sitä, että Jeesuksen asia, se mitä hän edusti ja opetti, se jäi elämään? Me kuolevaiset ihmiset, jotka kohtaamme kuoleman, me tarvitsemme todellisen ruumiin ylösnousemisen. Sellaisena todistuksena kristit ovat aina tätä psalmia pitäneet. Kirkkoisa Origenes selittää hauskasti, kuinka Jeesus tuli ylösnousemus ruumiissaan taivaaseen. Ja järkytti taivaan enkelit, jotka eivät aikaisemmin olleet nähneet vastaavaa. Orikinees kyllä mainitsee Eenokin ja Elian, jotka otettiin ylös taivaaseen ilman kuolemaa. Mutta pitää Jeesusta ensimmäisenä ruumiillisena persoonana taivaassa. Psalmi 16 torjuu harhaopit. Meidän osamme on tulla maaksi jälleen, mutta me saamme uuden ylösnousemus ruumiin, opettaa Raamattu. Jos jonkun jakeen tästä psalmista muista jakeekseen haluaisi poimia, poimin ihana maa on tullut osakseni. Kaunis perintö on minulle annettu. Se oli luvun kuudes jae. Sitten esillä on psalmi 17. Se on yksi Daavidin kolmesta rukouspsalmista. Muut ovat 86 ja 142. Näistä rukouksista tämä psalmi 17 on kaikkein spontaanein ja välittömin. Sen tausta voi hyvin olla se hetki Daavidin kymmenen vuotta kestäneessä pakolaisuudessa, jolloin Maonin autiomaassa Arabassa, missä Daavid miehineen piileskeli kallioisella vuorella. Saul ja hallituksen joukot tulivat vuoren toista puolta ja saartoivat Daavidin miehineen. Ensimmäinen Samuelin kirja 23 kertoo. Silloin Saulin luo saapui lähetti, joka kertoi, että filistealaiset olivat tunkeutuneet maahan ja oli heti lähdettävä heitä vastaan. Saul keskeytti Daavidin takaa-ajon ja miehineen lähti. Sen vuoksi paikka. Kutsuttiin erokallioksi. Näin. Ensimmäisen Samuelin kirja 23. Voi sanoa, että Daavinin henki oli hiuskarvan varassa. Mieleen tulee toinenkin hiuskarva. Kesällä vuonna 1944 jatkosota oli ratkaisuvaiheessa. Suomen rintama oli murtunut. Neuvostoliiton joukot saattaisivat vain marssia Helsinkiin ja miehittää Suomen. Silloin presidentti Rouva jäädä Ryti vetosi radiopuheessaan. Hangosta Petsamoon se kuultiin vetosi kansaan ja pyysi kaikkia rukoilemaan. Tapahtui ihme. Stalinin käskystä naapurimaan joukot vetäytyivät Suomen rintamalta. Myöhempi tutkimus on osoittanut, että Stalinin mielestä divisioonat tarvittiin silloin muualla. Herra, kuule minua, minä etsin oikeutta. Kuule minun avun huutoni, ota vastaa rukoukseni. Minä puhun sinulle vilpittömin mielin. Sanonta, tyhjät tynnyrit kolisevat eniten, lienee tuttu. Suurinta melua pitävät röyhkeät, joiden asiat saattavat olla pahimmat ja tyhjimmät. Hurskaat ja sorretut pelkäävät äänensä hukkuvan meluun. On kuitenkin yksi suunta, mikä jää vapaaksi ja missä kuullaan. Kolme kertaa psalmissa 17 ensimmäisessä jakeessa rukoilija pyytää Jumalaa kuulemaan hänen vilpittömän rukouksensa. Rukoilija tietää, että jos Jumala kuulee, Jumala myös auttaa, vaikka ne eivät olekaan sama asia. Monet eivät rukoile. Toiset rukoilevat suuressa hädässä. Onko rukous silloin vilpitön, jos rukousta muulloin ei ole ollut? Kerrotaan, että rauhan tultua ja sotilaiden palatessa rintamalta löytyi rautateiden varsilta uusia testamentteja. Mihin niitä enää tarvittaa? Sotahan oli ohi. Suomenkin sodissa moni taistelija rukoili Jumalan varjelusta ja antoi lupauksia Jumalalle. Jos täältä hengissä selviän, niin uskovainen olen loppuelämäni tyyliin. Uskon, että Jumala kuulee hätärukouksetkin, vaikka tietäisi, etteivät ne johda pysyvään Jumala-yhteyteen. Kuinka kiihkeä olikaan rukous hädässä ja kuinka laimea kiitos, kun Jumala auttoi saisimme pelätä enemmän sitä, että me emme kuule Jumalaa, kuin sitä, että Jumala ei kuule meitä. Kyllähän hätärukous usein on vilpitön, sydämestä tuleva ja rukoilija on tosissaan. Salmi rukoilija ei kuitenkaan vetoa ja perusta rukoustaan omaa vilpittömyyteensä vaan siihen, että Jumala ja vain hän tuntee totuuden ja tuomitsee oikein. Jae kaksi, sinulta saan oikean tuomion. Sinun silmäsi näkevät, mikä on totta. Jälleen tässäkin seuraavat jakeet kolmannesta viidenteen hämmentävät. Sinä tutkit sydämeni, yölläkin sen, sinä minua tarkkaat, sinä koettelet minua, mutta et löydä minusta mitään väärää. Minun suuni ei puhu pahaa. En ole tehnyt niin kuin muut tekevät, olen totellut sinua ja välttänyt väkivallan teitä. Sinun poluillasi minä olen pysynyt, jalkani eivät ole horjahtaneet sinun tieltäsi pois. Eikö rukoilija tunne itseään? Puuttuuko häneltä itse ja synnin tunto? Voi olla, että rukoilija oikeasti tuntee viattomuutensa ja luottaa siihen, että Jumala tietää, etteivät vihollisten syytökset ole totta. Miksi kuuntelet ihmisten puheita, kysyi Daavid Saulilta, sen jälkeen kun Daavidilla oli todistettavasti ollut mahdollisuus surmata vainojansa. Daavid hyvin tiesi kokemuksestaan, että hyvyys joutuu ilkeyden ja pahuuden likaamaksi. Siimei huusi kirouksia ja heitteli Daavidia kivillä. Daavidin puolesta Siimei sai tehdä niin. Sehän saattoi olla jopa Jumalan Siimeille antava tehtävä. Linnut eivät jätä nokkimatta kypsiä hedelmiä. Paisteella on varjonsa. Herran veli Jaakob opettaa kirjeessään kielen synneistä ja toteaa, ettei kukaan kykene kesyttämään kieltä. Pientä jäsentä, sanoista ja sanattomuudesta. Minun suuni ei puhu pahaa sanoi jakeessa kolme tämä rukoilija. En ole tehnyt niin kuin muut tekevät jakeessa neljä. Kuinka voisikaan vedota Jumalaan, em, ellemme samalla sanoudu irti sellaisesta, minkä Jumala sanassaan sanoo synniksi, tai jopa yhteydestä Jumalan vihollisiin. Ei voi pysyä kiinni hyvässä, ellei halua irrottaa pahasta. Vihatkaa pahaa, pysykää kiinni hyvässä. Roomalaiskirje 12.9. Tämän psalmin 17, nuo jakeet 3-5, ovat meille lakia, koska ne osoittavat sellaista hyvyyttä, jota me emme täytä. On vain yksi josta nuo jakeet 3-5 ovat totta. Me löydämme näissä jakeissa Jeesuksen. Rukoilemme Jeesuksen nimessä, koska vetoamme Jeesuksen hyvyyteen ja vanhurskauteen. Kun omat laiminlyöntimme ja muu syyllisyytemme huutaa taivaaseen, Huudamme vielä kovemmin taivaaseen sitä ainoaa nimeä, jossa voimme pelastua. Jeesus ei rukoillut tuhoa pahantekijöilleen, vaan rukoili heille anteeksi antamusta. Isä anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä mitä tekevät. Ja kun hän ei voinut enää rukoilla heidän puolestaan, hän antoi henkensä heidän tähtensä. David palaa alun rukoukseen uudelleen jakeessa kuusi. Minä huudan sinua avuksi Jumala ja sinä vastaat minulle. Rukoilija ei väsy puhumasta Jumalalle uudelleen ja uudelleen, kunnes saa varmuuden asiastaan. Sillä, jolla on hätä, ei ole varaa loukkaantua tai antaa asian olla sikseen. Tämän opettaa meille David ja sen opetti meille myös kanaanilainen nainen Matteus 15. Ihmeellistä on Jumalan hyvyys, olemme jakeessa seitsemän. Äskeisessä psalmissa oli se ihmeellinen rakkaus. Nyt on ihmeellinen hyvyys. Ja kuten mainitsin vähän myöhemmin psalmeissa, ihmeellinen armo. Tässäkin vanha käännös jo käyttää tuota sanaa osoita ihmeellinen armosi. Siis Jumalan hyvyys. Sinä vastaat. Sinä pelastat. Jakeissa kuusi ja seitsemän tulee rukoukseen uskon luottamus, jossa rukoilija uskoo jo saaneensa pyytämänsä. Samaa luottamusta tulossa olevasta avusta ja hyvästä on jakeessa kahdeksan. Varjele minua niin kuin silmä teräsi, peitä minut siipiesi suojaan. Herkan ja aran silmän ja verkkokalvon on Jumala luonut. Ja sitä suojaamaan ja huoltamaan kosteuden ja luomet. Eikö hänen varjeluksensa olisi yhtä tarkkaa koko ihmisen kohdalla. Lintu emo kokoaa poikasensa siipiensä suojaan. Eikö Jumala paljon ennemmin sinua? He ovat kovettaneet sydämensä luen jakeessa kymmenen. Vanha käännös sulkeneet tunnottomat sydämensä. Ihmisen röyhkeä ylpeys ja sydämen kovuus ovat merkillinen asia. Usein tuo kovuus ketjuuntuu kova sydämisyys, kova äänisyys, kova korvaisuus, kova naamaisuus ja kova kouraisuus. Jokainen on kuitenkin vain pieni, heikko ja kuolevainen ja kuinka riippuvainen jokainen onkaan Jumalan hyvyydestä. Ja hänen huolenpidostaan. Hän antaa aurinkonsa paistaa pahoille ja hyville. Maa kasvaa viljan uskovaisille ja jumalattomille. Hän antaa ystävä lohduttamaan niin hurskaalle kuin epäuskoiselle. Hän antaa puolison lapset, lasten lapset, joka päiväisen leivän. Valtaisa on Jumala lahjojen määrä eikö siis sydämemme sulaisi ja sanoisi luojallemme, kiitos. Vielä mitä? Lahjoista teemme epäjumalan, mutta lahjojen antajan unohdamme, jopa kiellämme. Vatsamme ovat täydet, mutta päämme ja sydämemme tyhjät. Ylpeys ja leivän yltäkylläisyys oli Sodomankin synti. Esekiel 16. Vauraus, ylpeys ja Jumalasta luopuminen ovat kimpassa ja sukua toisilleen. Jumalattomat ovat ihmisiä, ihmisiä joilla, lainaan jaetta 14, joille tämä elämä on kaikki. ja pojan tavalla he eivät odota isänsä aikaa, vaan vaativat ja tuhlaavat perintönsä. Maalista rikkautta Jumala antaa niille, sanoi Martin Luther, joille hänellä ei ole muuta annettavaa ja jotka eivät muuta pyydäkään. Jos muistamme Jeesuksen puheen rikkaasta miehestä ja lasaruksesta, heidän elämästään ja ikuisesta osastaan pelästymme ja kavahdamme sitä, että saamme hyvän ja runsaan osan jo tässä ajassa ja tämän maan päällä. Muistammehan Jeesus sanoi rikkaalle miehelle, sinä sait hyvän osas jo täällä. Siksi ja vielä siksikin, ettei sydän kiintyisi, on syytä lahjoittaa runsaasti saamastaan. Vai mitä Jeesus tarkoitti? Vapauta minut kädelläsi, Herra, jakeessa 14. Naulojen lävistämät kädet eivät lyö, ne parantavat. Jumala kuitenkin koettelee lapsiaan ja asettaa tiellemme hidasteita, ei siksi, että kompastuisimme niihin ja matkan siihen, vaan vahvistaakseen uskomme ja luottamuksemme ja pitääkseen rukouselämämme ja taivas ikävämme palavana. Maalliset isät kurittavat lapsia, jotta lapsista kasvaisi kunnon ihmisiä, vain lyhyttä aikaa varten. Mutta Jumala kurittaa taivasta varten, opettaa hebrealaiskirja. Täällä on vainajalla saattoväki, mutta millainen on vainajan vastaanottoväki? Sehän se juttu on. Kun silmäni viimeisen kerran suljen, Kuka minut toivottaa tervetulleeksi, kun ikuisuudessa silmäni hämmästyksellä avaa? Muista jakeeksi valitsin jakeen kahdeksan, varjele minua kuin silmä teräsi, peitä minut siipiesi suojaa. Ja sitten jotakin psalmista kahdeksantoista. Voitto laulu. Ylistys Jumalalle tai Kuninkaan voittolaulu. Psalmi 18 on Daavid Kuninkaan voittolaulu sovitettuna yleiseen käyttöön jokseenkin samanlaisena kuin se on toisen Samuelin kirjan luvussa 22. Takana oli pelastuminen Saulin käsistä ja lukuisat voitot vihollisista taisteluista. Taisteluissa, joita on koottu toisen Samuelin kirjan kahdeksanteen lukuun. Daavid lauloi ylistysvirran maan ja taivaan Herralle, joka hallitsee ja ohjaa kaiken. Voittoisan kuninkaan voitto voittolaulu kuninkaitten kuninkaalle. Psalmiin 18 moniin jakeisiin viitataan Uudessa testamentissa. Apostoli kirjoittaa romalaiskirje 15.4. Kaikki, mitä pyhät kirjoitukset sisältävät, on kirjoitettu meille opiksi, jotta saisimme siitä kestävyyttä, lohtua ja toivoa. Tätä Daavidin elämän todistus ja psalmin 18 Ylistyslaulu todella runsain määrin antaa kestävyyttä, lohtua ja toivoa. Todettuaan, että Kristus on tullut palvelemaan juutalaisia ja vahvistamaan isille annetut lupaukset, apostoli jatkaa näin. Hän on myös tullut, jotta muut kansat saisivat ylistää Jumalaa hänen laupeudestaan. Tässä kohden apostoli lainaa psalmin 18, jakeen 50 sanoja, jotka hän näkee toteutuneena Jeesuksessa. Siksi kiitän kansojen keskellä sinua, Herra. Laulan kiitosta sinun nimellesi. Psalmi 18, jae 50. Kristus on kaikkien kansojen Kristus. Psalmin sanoma avaa Jumalan pelastussuunnitelmaa. Jumala on uskollinen ja pysyy sanassa. Ja sitä myös psalmi 18 ja 51 vakuuttaa. Sinä teet voittoisaksi kansasi kuninkaan. Sinä olet uskollinen sille, jonka olet voidellut. Davidille ja hänen suvulleen nyt ja aina. Sakariaan kiitos virsi Luukas yksi lainaa salmin 18 lupauksia. Erityisesti jaetta kolme. Sinä päästit minut turvaan, sinä olet vuori linnani. Jumalani sinuun minä turvaudun, sinä olet kalli, olet kilpeni. Sinulta saan avun ja suojan ja ja että 18 hän vapautti minut vihollisteni väkevistä käsistä, vihamiehistäni, jotka olivat minua vahvemmat. Kristitty voi lukea tämän psalmin 18 niin, että siinä käydään läpi Jeesuksen kamppailu Via hänen ristin kuolemansa ja riemullinen voittonsa kuolemasta vihollisista viimeisestä. Jeesus täyttää kaikessa Jumalan tahdon ja uskon lahja vanhurskaudessa lahjoittaa kuuliaisuutensa syntisille, Jumalan tahdon rikkoneille. Näin Jeesus on lahja, mutta hän on myös lahjan vastaanottaneille eli pelastetuille Jumalan elävä sana ja esimerkki kuuliaisuuteen Jumalan tahdolle. Jeesuksen kärsimykseen ja kuolemaan kastettu saa opetella uutta Jumalan tahdon mukaista elämää. Jeesus tuntee taistelumme, sillä häntä on koeteltu kaikessa samalla tavoin kuin meitäkin koetellaan, Raamattu sanoo. Jeesus varustaa seuraajansa kristityn sota-asuun, taisteluvarustukseen, jota Efesolaiskirja 6 kuvaa. Ja niin myös tässä psalmissa jakeet 32-48. Eikö Herra olisi tulevissa taisteluissa sama kuin menneissäkin? Jokainen jae on pysähtymisen ja tutkimisen arvoinen. Herran palvelija ylistää Jumalan Herran nimeä, olemusta ja tekoja. Koska Jeesus messiaamme ja pelastajamme on ylistyslaulun pääaihe, poimin tästä lukuisista, psalmin lukuisista helmistä nyt vain yhden. Se on jae 20. Hän avasi minulle tien ja päästi minut vapauteen, sillä hän oli mieltynyt minuun. Hän avasi minulle tien ja päästi minut vapauteen. Vanha käännös sanoi saman, hän toi minut avaraan paikkaan. Hän vapautti minut. Muistatte, Joosef sai enkeliltä käskyn. Sinun tulee antaa pojalle nimeksi Jeesus, sillä hän pelastaa kansansa sen synneistä. Tuo nimi Jeesus tulee Heprean sanasta ja saa, mikä tarkoittaa vapauttamista, avaraan paikkaan johdattamista. Kuka on se avaraan paikkaan tuoja ja vapauttaja, jota David ylistää? Luen vielä jakeen 20. Hän avasi minulle tien ja päästi minut vapauteen, sillä hän oli mieltynyt minuun. Ja vielä vanhan käännöksenkin mukaan hän toiminut avaraan paikkaan. Hän vapautti minut. Kuka on avaraan paikkaan tuoja ja vapauttaja? Hän on Jeesus. Meidän kielemme kaunis sana vapahtaja sisältää juuri tuon avaraan paikkaan asettajan ja vapauttajan. Otan samasta profeetallisesta sanasta vielä toisen esimerkin. Otan sen toisesta raamatun kirjasta Joonan psalmista. Joona 3.9. Joonan päivinä. Noin 782-753 ennen Kristusta. Siis vähän Daavidin päivien jälkeen. Silloin oli psalmeja luettu jo yli 200 vuotta. Hurskas juutalaismies kuten Joona osasi psalmien kirjan ulkoa. Psalmien sanoilla Joona hädässään meren syvyyksissä rukoilikin. Psalmit oli Jeesuksenkin, hänen, jolle Joonan kirjakin oli rakas. Jeesuksen virsiä, rukouskirja siis, psalmit. Ajatteliko Joona esimerkiksi psalmin 18 jakeita 16 ja 17. Meren lähteet paljastuivat. Maanpiirin perustukset tulivat näkyviin, kun sinä, Herra, käskit merta. Kun sinun raivosi, myrsky puhalsi sen yli. Korkeudestaan hän ojensi kätensä ja tarttui minuun. Hän veti minut ylös syvistä vesistä. Kumps Joona psalmien rukousten tavoin uskoo ja vastoin kaikkea näkyvää pelastuneensa meren syvyyksistä. Hän tulee lausuneeksi, ne jotka luottavat turhiin Jumaliin hylkäävät ja pettävät sinut. Vanha käännös ilmaisee sanan profeetallisemmin näin. Ne, jotka kunnioittavat vääriä jumalia, hylkäävät armon antajansa. Näin Joona 2.9. Käännös armon antajansa, jota siis Joonan kirja käyttää, Jesua taa, tulee heprean sanasta Jesua. Siis syvyyksissä Joona kohtasi armon antajansa, Jeesuksen, joka vapautti hänet ja toi avaraan paikkaan. Sieltä meren syvyyksistä. Uskoakseni Daavidilla ja Joonalla on taivaassa riemullista keskusteltavaa. Käyttäähän Daavid nyt, kuten sanottu tässä psalmissa, suorastaan Jeesus nimeä tuossa jakeessa 20 puhuessaan avaraan paikkaan vapauttajasta. Psalmista 18 voimme lukea myös ilmestyskirjan sanomaa. Pasunoissa ja vihan maljoissa pahuus kypsyy Jumalan tuomioihin. Vähän kuin jakeissa 8-16 tässä psalmissa 18. Ei Jumalalla ole koskaan puutetta työkaluista, voi sitä, joka käy kamppailuun luojansa kanssa. Hämmenny, mutta älä loukkaannu ylistäjään, joka sanoo, sain häneltä palkan, koska tekoni ovat puhtaat. Minä olen kulkenut Herran teitä, enkä ole luopunut Jumalasta. Jakeissa 21 ja 22. Nämäkin jakeet puhuvat Jeesuksesta mutta ne ovat myös puhtaan oman tunnan laulu. Kun valheelliset panettelut pistävät herjat ja pelottavat vainot, ovat rauenneet. Muistamme, kuinka häpeämättömästi Jeesus puhui palkasta. Ensin Jumala antaa meille vanhurskauden ja sitten hän palkitsee meidät siitä. Ihmeellistä. Kristityn elämässä ovat aina rinnakkain minä olen ja minä en ole. Saarnais Pöötsen kutsuu sitä sallivaksi ja kieltäväksi armoksi. Kun uskomme ja tunnustamme jotakin, aina samalla myös hylkäämme jotakin. Kristittyjen sana ei Jumalan tahdon vastaiselle, on tuonut tullessaan raskaimmat uhrit Jumalan sanan olemuksen tekojen ja hyvyyden tulisi aina olla silmiemme edessä. Entä jae 24 Olen ollut vilpitön hänen edessään olen varonnut lankeamasta syntiin ei hyödytä olla reipas ja rohkea sillä rintamalohkolla, jolla ei ole taisteluakaan. Puhumattakaan reippaudesta ja rohkeudesta para paraatissa. Ratkaisut tapahtuvat taistelukohdissa. Ketju on juuri niin vahva kuin sen heikoin lenkki on. Lipsuminen alkaa pölyisistä raamatuista. Muista jakeeksi tästä psalmista 18 valitsin jakeen 47. Herra elä, kiitetty olkoon puolustajani, ylistetty Jumala minun turvani. Ota vastaan siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra on kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen.